Tosias, joku ei tiedä nykyään kaikkia obleismia. <coughs> Siitä puhe oli. <olla. tos> tota, mä hyppään ihan täysin täysin, niin kuin mitään tietämättömänä tähän artikkeliin. Mä näin vaan että Twitterissä oli paljon avautumista tästä, mutta mä en anna sille melkein minkäänlaista painoarvoa, koska se ei välttämättä tarkoita mitään. Twitteri sanoi hieno puoli on sillä, että jos tämän tulkitsisi näin, niin taas tosi huono asia. Aa, ah, me siis tulkitaan tämä asia näin. Ja sit, mitä kadotat se eugeniikkaa? Ja sitten se natsi? mitä? voi olla, voi olla, että artikkeli ihan perseestä, ihan mahdollista. Mutta sukelletaan siihen. Se, se, tässä nyt tietenkin muutama, muutamia sellaisia asioita, että... ADHDsta, kun on puhuttu sillä, että se on vaan muotiilmiö tai jotain muuta tämmöistä, niin siinä on omat ongelmansa, koska siitä ei sinällään siitä diagnoosiprosessista ole mitään haittaa. Jos ihmisillä on ongelmia, niin ihmisillä on ongelmia, piste ei siinä ole mitään sen ihmeellisempää. Et se voi olla hyvä käydä diagnosoimassa, koska sitten siinä diagnostisessa prosessissa myös ratkaiset niitä sun ongelmia. Eli ihmiset, ihmisillä ongelmia ne menee ratkaisemaan ongelmat. Vau, tosi hirveätä. Uh, mutta sitten jos joku tekee pointin, että ihmiset liian helposti itse diagnosoi tai muuta, niin se voi olla ableismiin tai sitten se voi olla vain oikea pointti, joka liittyy aiheeseen. <laughs> mutta tota, uh, toinen, mikä tuli mieleen, niin on siis se, että nykyisessä maailmassa kaikki on hyperspesifioitunut tiettyihin aiheisiin ja me ollaan haluttu ajaa tämmöisiä akateemikkoja, jotka on täysin urpoja, jos kyse on mistään muusta kuin niiden äärimmäisen spesifistä erikoisosaamisalueesta. Niin totta kai niillä on laaja, laaja sivistyspohja, millä ne niinku sen tutkinnon saa, mutta sitten jos ne on saanut sen tutkinnon vuonna nakki ja peruna, niin niillä on joku 50 vuotta vanhaa tietoa joistakin asioista. Mutta mä en toki tiedä, miten se on psykiatrian laidalla, mutta mut, mut, mä oon ollut vähän pidempään huolissani semmoisesta tehokke, tehokkeellistetusta akateemisesta hyperspesifioitumisesta tiettyihin äärimmäisen yksityiskohtaisiin asioihin, musta tuntui, jonka takia musta väliin tuntuu, kun mä juttelen jonkun akateemikon kanssa, niin on ihan kujalla kaikesta, mikä liittyy niihin aloihin. Mutta se on vaan mun anekdotaalinen äh, oma perspektiivi, millä ei välttämättä mitään tekemistä tämän asian kanssa, niin mennään tähän, niitä tekstiin. <coughs> Pakko saada diagnoosi. Aini täällä on myös kuva tästä tyypistä. Onneksi Räsänen ei ollut psykiatri. Ja se on kyllä myös siis se, että, että tota, tosi paljon, tota, ei kyllä niin turha ukka tältä itse asiassa pitää paikkaansa, mutta kerro missä olet eri mieltä, niin voidaan käsitellä sitä jollakin sä varmaan pystyt sen tuomaan esille. Mm. <coughs> mutta se, että jos joku on psykiatri tai jotain muuta, niin sitä monesti käytetään semmoisen tiettynä standardina, että sitten voidaan vaan sanoa, että niin kaikki mitä mä sanon tästä aiheesta, niin on automaattista totuutta. Mutta äh, sitten siinä on se, että muillakin ihmisillä, kuten niillä, jotka kärsivät joistakin tietyistä asioista, on oikeus ehkä puhua siitä asiasta, eikä vaan niistä, niille, jotka hoitaa sitä. Ja sitten kun me puhutaan masennuksesta ja ahdistuksesta, niin se, ei, se on aika semmoinen mon, monta ihmistä koskettava asia. Mutta mennään tästä eteenpäin. Ää, etenkin nuoret naiset diagnosoivat nyt itselleen tarkkaavuus, häiriöitä enemmän kuin koskaan ennen. Sanoo psykiatrian professori Jyrki Korkeila. Onpa se mielenkiintoinen sukunimi. Useimmilla keskittymisvaikeudet johtuvat kuitenkin ihan muusta. Ajatus harhailee Teams-palaverissa. Kirjoittaminen katkeilee, kun sormi ja mieli hakeutuvat someen tuon tuostakin. Takulla keskityn ainakin huonommin kuin te tuo tehokas työkaverini. Onko tämä ihan normaalia? Voisiko minullakin olla tarkkaavuushäiriö? häiriö. tässä tietenkin on myös se, että jos TikTokissa katsoo, niin <tosimus> ää, siellä on aika monia semmoisia videoita, missä tota, on vähän sillä, että tietääkö tämä fiiliksi, että, että välillä pystyy keskittyä johonkin, tämä ADHD, jos kaikki että aha vittu, onko mulla ADHD? <tosimus> Et, tota, ää, no hienoja videoita. Mun mielestä siinä on hyvä kysymys, niin kuin, että, että, että mitä, mitä se sinällään ajaa, koska se, sillä se esittää myös ADHD-ihmisille vähän sen oireist, oirekuvasta vähän väärin, että ADHD-ihmisetkin vähän niin ymmärtää väärin, että mistä on kyse, kyse on siitä, että sä et voi keskittyä, et se on tota, kykenevättävyys kontrolloida suomaa keskittymistä semmoisissa tilanteissa, missä se olisi tarpeellista. Ennätyksellisen moni suomalainen pohtii nyt tähän tyyliin. Se näkyy psykiatrian professori Jyrki Korkeilla, niin hänen kollegoidensa vastaanotolla. Välillä kaikki asiakkaat ovat liikkeellä samalla asialla sanoo korkeilla. Hän tekee vastaanottotyötä noin 12 tuntia viikossa, minkä lisäksi osasto osastokiertoja. ADHD itsellään epäileviä on suorastaan räjähtänyt pandemian aikana kertoo korkeilla. Korkeilla ei ole aiemmin kokenut vastaavaa, hän kertoo diagnosoineensa ADHD ja kouluttanutkin siitä ammattilaisia 1990-luvulta lähtien. Vaikutuksensa on toki sillä, että julkisuudessa kerrotaan ihmisistä, joiden elämä on mullistunut, kun he ovat aloittaneet ADHD-lääkityksen. Se ei ole kuitenkaan ainoa syy, sanoa korkealla. Erityisesti 20-40-vuotiaat naiset sovittelevat itseään nyt tarkkaavaisuushäiriö ADDn oirekirjan kertoo korkeilla. No se on varmaan ihan mun mielestä yleistä sen takia, että naisilla tosi paljon alidiagnosoidaan ADHDtä. ADD on ADHDn alalaji, jolla on ominaista kyvyttömyys keskittyä yhteen asiaan pitkään. niin joilla ADD on todettu, kokevat usein, että mielessä käy jatkuva kohina. Se hetkenkään rauhaa, kuvailee korkeilla. ADD ei useinkaan liity uli, ylivilkkautta, joka on ADHDn tunnetuimpia oireita. ADD ei korkeilla mukaan niin sanotusti näy päälle päin. Me ollaan toki siirrytty pois ADD-diagnoosista, se ei ole enää annettava diagnoosi. Mutta sitten samaan aikaan se on asia, mistä yhä puhutaan ja mitä yhä kuvaillaan, mutta se kuvataan vain tota, esiintymisenä et Se, että ADD ei anna diagnoosin, ei tarkoita, etteikö ADHD voi esiintyä sillä tavalla, mitä ADD kuvaillaan, että ADHD esiintyy. Eli että sulla ei ole mitään erityistä ylivilkkautta, semmoista hyperaktiivisuutta, semmoista ää, ää, tyylistä. Et sulla on enemmän semmoista äh, äh, rauhallista, ajattelen pääni sisällä kaiken näköisiä asioita, tyylistä meininkiä, niin tota, sillä tavalla. Ja se on ihan hyvä, hyvä tota, sanoa ihmisille, että, tota, että ADHD ei tarvitse olla sellaista, mitä sen ajatellaan just pojilla olevan, vaan sitten tota, sen voi ehkä voi ehkä kiinnittää huomiota moniin muihinkin asioihin, mitä siihen liittyy. Toki mulla on välillä ollut mielessä se, että ihmiset, jotka on, joiden ADHD esiintyy sillä tavalla, että ne on paljon rauhallisempia, niin minkälaisia he on sitten, kun he on tota, joidenkin läheisten ihmisten kanssa koska mä oon välillä miettinyt, että voiko se myös olla sitäkin, että, että, se maskaus on aika vahvaa just sillä tavalla tuntemattomia ihmisten kanssa tai vähemmän tuttavia ihmisten kanssa, mutta sitten kun sitä maskausta ei ole ollenkaan, niin onko se kuitenkin aika samanlaista kuin kaikilla ADHD-ihmisillä, mutta en tiedä, että on täysin vaan kysymys, mikä on luomassa päässä, ei mitään hajuvastauksesta. Yleensä nämä henkilöt ovat mieluummin sisäänpäin vetäytyneitä kuin levottomia, sanoo korkealla. Julkisuudessa on tuotu esiin, että tyttöjen ja naisten ADHD tunnistaa huonommin kuin poikien ja miesten. Se on aivan totta, sanoo korkealla. Tyydyttämätöntä hoidon tarvetta on edelleen etenkin naisilla. On hyvä, että asiasta puhutaan. Etenkin lapsilla ja nuorilla ADHD on tärkeää tunnistaa ja hoitaa. Nyt diagnoosia itselleen maalle ovat kuitenkin myös aikuiset, joilla häiriötä ei ole, korkealla jatkaa. Kun kyse on oikeasta neuropsykiatrisesta tarkkaavuuden häiriöistä, on yleensä vaikeuksia selvitä työtehtävistä ja opinnoista. Jos yrittää lukea tenttiin, muutaman minuutin jälkeen ajattelee jo ihan muuta, kuvailee korkeilla. Se käy niin huomaamattomasti, että vaikka olisi lukenut pari sivua eteenpäin, mitään ei ole jäänyt mieleen. Kun on tosi kysymyksessä, on hyvin vaikea saada kahlottua kirjaa loppuun asti. Osa ei pysty katsomaan elokuvaakaan kokonaan. Keskusteluissa voi tipahtaa kärryltä niin, että unohtaa täysin, mikä aihe olikaan. Kun tässä nyt puhun, niin ryhtyisit yksi kaksi ajattelemaan kukkien poimista kesällä ja kysyisit yhtäkkiä, että mistä me puhuttiinkaan kuvailla korkeilla. Öö, joo, siis semmoinen ikään kuin normaali ajatusten harhailu siinä, että, joku, että, että on sillä tavalla, että mitäköhän jossain tapahtuu, jos se on vitun tyylisen luento, joka ei kiinnosta. Niin sitä tietenkin esiintyy myös ADHD-ihmisillä. eronaan se, että jos se oikeasti on tärkeä asia, jos et sä kuuntele sitä, niin sit ongelmia sulle, niin joku neurotyypillinen ihminen pystyy keskittyä siihen väkisin sitten, mutta sit ADHD-ihminen ei vaikka se olisi oikeasti tärkeää sillä. Et kuten sanottu, sä, et, sä pystyt keskittymään, mutta sä et voi kauhean hyvin kontrolloida sitä sun keskittymistä pääsisäisessä maailmassa. Sä pystyt kyllä tekemään asioita silleen etukäteen ja sitten kun sä oot oppinut tuntea itse kaikki, kaikilla tämmöisillä asioilla, et, no siis vain esimerkkinä, että jos et sä ikinä tykkää siitä, että sulla on epämukava tuoli, niin sä mukavan tuolin, niin jolla epämukava tuoli ei kes vie sun keskittymistä. Niin kuin tämän tyylisiä asioita voi kontrolloida. Ja monia muitakin tämmöisiä asioita, mitä liittyy ympäristöön, hyvinvointiin ja muuhun tämmöiseen. Teamsissa pinnistely ei ole ihmisen lajatyypillistä toimintaa. Samankaltaisia muistitoimintojen ja keskittymisen ongelmia voivat aiheuttaa myös stressi ja kuormittuminen. Samoin ahdistus ja masennus huomauttaa korkeilla. add oireet ovat kuitenkin jatkuneet läpi elämän systemaattisesti. Vaikeuksia on ollut jo varhaisessa nuoruusiässä. Koulussa on voinut menestyä hyvin jossakin, mutta tyypillisesti jokin aine on mennyt aivan alakanttiin ja on tarvinnut siinä esimerkiksi tukiopetusta. Miksi nuorehkot naiset sitten diagnosoivat itselleen ADDtä juuri nyt? Ensinnäkin naisella on keskimäärin parempi itsereflektion kyky kuin miehillä, sanoo korkeilla. Omia tuntemuksia monitoroidaan tarkasti. Kun adhd käsitteenä näkyy paljon julkisuudessa, oman elämän vaikeuksia voi alkaa heijastella sen kautta. Myös ADHD-testejä löytyy pikaisella googlauksella, niitäkin saattaa kuitenkin herkästi täyttää sen pohjalta, mitä häiriöstä ja ennalta tietää huomauttaa korkealla. mä en ihan varma, että missä kohtaa, että tulee jotain, joku pommi tai muuta, niin, mutta tämä vaikuttaa vielä ihan okolta. Tää vaan riippuu, että miten tän haluaa lukea. Että haluaks tehdä mahdollisimman huonon tota, tulkinnan ja sitten sanoa, että se, koska se tulkinta on mahdollista tehdä, niin se pitää paikkaansa. Ää, mä näin esimerkiksi, että tästä ADDstä oli juttua silleen, että miten voi olla tota, psykiatriammattilainen enkä ole tietoinen siitä, että se on vanhentunut diagnoosi, mutta tota... Öö, mä en ole ihan varma, että tässä haastattelussa voi olla ihan mahdollisesti se, että siinä on yritetty sanoa jotain toista asiaa, yritetty tuoda esille sitä AD, koska edelleen ei, se ei ole muuttunut mihinkään, etteikö tunnustettaisi, että ADHD liittyy semmoista, mikä on periaatteessa sama kuin ADD, että joillekin se esiintyvyys on semmoista, mutta ei vaan näitä erillistä diagnoosia, mutta ei sitä on niinku poistettu mitenkään sieltä, että, et ei hyperaktiivinen ADHD ei ole mahdollista tai jotain tällaista. <coughs> Epäilyhäiriöstä voi nousta erityisen herkästi silloin, kun vaatimukset kasvavat siitä, mitä ne aiemmin olivat. Vertailutilanne muuttuu täysin esimerkiksi siinä vaiheessa, kun nuori siirtyy lukiosta yliopistoon. Koulu on saattanut aiemmin sujaa mallikkaasti, mutta yliopisto ei enää erotukaan joukosta niin helposti kuin ennen. Uudet opiskelukaveritkin ovat tottuneet menestymään. Pärjääminen vaatii ajanpainaman keskittymistä, satsausta ja omaa laitteisuutta. Tällaisessa tilanteessa voidaan lähteä epäilemään häiriötä, vaikka kyse on enemmänkin stressistä, joka seuraa opiskelumaailmaan maailmaan so sopeutumista ja lisääntyneestä kilpailusta. Ne, joilla häiriö todella on, eivät tyypillisimmillään saa vietyä yhtäkään koulutusta loppuun asti, sanoo korkeilla. Työllistyminen ei onnistu ja arjessa on hankaluuksia. Köh. Ne, mitä mä siis muistan Twitteristä, oli, että toi ADD-juttu ja sitten tämmöiset ihmiset, jotka on muodostanut itselleen uhristatuksen sille, että niillä on ADHD ja ne perustaa koko niiden internet ADHD ympärillä. Tämä varmasti polttaa jotain siltä. <laughs> Mutta tota, se, että et näin sanotaan tässä tekstissä, niin mä en ihan näe, että se heijastaa sitä, että se sanoo, että, että on mahdotonta, että jos sulla ADHD on mahdoton, niin onnistua mä en ymmärrän, mitä, mitä ketäänkin tässä kiinnostaa, että joku on sille, että mulla on ADHD on menestynyt korkeakoulussa, silleen, okei, okay, kiva juttu, tosi hienoa, to, to, tosi mahtavaa, sä oot validi ja niin edespäin, mutta siis se vaan pitää paikkaansa, että silloin, koska jos me, meidän kysymys sillä, että jos me mietitään niinku mielenterveyshäiriöitä itsessään, niin sillä, että joo, mulla on mielenterveyshäiriö, mutta se ei millään tavalla vaikuta mun elämään eikä mitään muutakaan tämmöistä, niin äh, okei. Okay. Hieno mielenterveyshäiriö sitten sulla, Hermanni. Äh, et siinä on vähän myös sit sekin kysymys tietyllä tavalla, että et jos jollakin ei pysty millään mittarilla näkemään mitään ongelmia sen elämässä, niin mikä, mikä mielekkyys sillä diagnoosilla itsessään siinä mielessä on ehkä sitten siinä tilanteessa tietyssä mielessä. Ja sitten sekin, että se on sillä tavalla, että jos sulla on ADHD, joka on rakennelinen, rakenteellinen asia, mikä on syntymästä asti, joka ei vaan tule yhtäkkiä, eikä sitä voi vaan poistaa ajattelmalla sitä pois mutta jos sulla on tämmöinen ja sitten sulla on jotain muita keinoja, millä sä oot voinut kompensoida sen. Uh, mä itse muistan, että mun mielestä yksi kiinnostavimmista tämmöistä pointeista oli, kun mä en muista enää, mikä sen tyypin nimi oli, mutta tota, uh, oli, oli, pitkään toiminut niinku tota ADHD-mielenterveystyössä ja muussa, niin sanoin, että se vanhin tota diagnosoitu henkilö oli joku, olikohan se 70-vuotias. Ja kyseessä oli tämmöinen seurapiirityyppi, joka ei koskaan tehnyt oikeita töitä, <tönti> niin tota, että siis se oli vaan hyvässä rahassa, niin sen ei, koska, sen ei koskaan, niinku, niinku, ne ADHD ei siis millään tavalla haitannut se elämää, koska ei tarvinnut, sillä rahaa ja se ei käynyt töissä, <tönti> niin tota, uh. Sitten se, sit se oli että okei, no kaikki mitä saat oot kertonut, kaikki muu lapsuuden mutta sulla on itse asiassa ADHD. Mä vain aina muistan, että mikä se, mitä se kertoo, että miksi se niin kuin lopulta päätyi siihen diagnoosiprosessiin ylipäänsä että mikä ongelma sitten sille tuli jossain vaiheessa. Ehkä se joutui tekemään jotain oikeaa töitä tai, tai muuta tällaista. Mutta mut, tämäkin on mun mielestä sillä huvittava, mitä voi tapahtua. Mutta joka ehkä vähän myös valottaa siis sitäkin, että mitä me, mitä me pitäisi lähestyä, kun me puhutaan, että asiat on siis häiriöitä tai muuta tällaista. Olenko epätyypillinen ADHD-ihminen, kun sain peruskoulun loppuun ja että mä lukion tokalla? En tiedä, onko se epätyypillistä tai muuta, mutta siis öö, yleensä nyt kyllä peruskoulu saadaan loppuun asti. En mä tiedä, en mä kuulu, että se olisi kauhean tyypillistä ADHD, että me ei pääse peruskouluun loppuun asti, mutta tota, öö, siinä on vaan siis se, että, että, jos mä ajatellaan se skaalana se ADHD, niin ja itse asiassa, kun se skaalankin ajattelee, niin siellä on vähän muutamia kysymyksiä, mitä siihen suhtautuu. Siis sillään, että, niin kuin esimerkiksi mä sanoin, että rikkaan ihmisen kohdalla, niin se ADHD sen yksilön kohdalla voi olla aika pahakin, mutta sitten se ympäristö aika paljon mahdollistaa siis sitä, että ei ole mitään ongelmia. Jos sulla on esimerkiksi ihan vitusti rahaa, niin tota, se on melkein, melkein sinällä ihan sama, että kuinka paha se ADHD. Totta kai siellä on ihmissuhdeongelmia ongelmia tämmöisiä, mitä voi tulla siitä, jos se keskityt ollaankaan toisen puheeseen ja muuta. Mutta siinäkin tilanteessa, jos sun ihmissuhteet on sillä, että sun... Sulla on ei-kusipäitä niin ystävinä ja tälleen, että ne on silleen, että okei, sun keskittyy herppoon ei mitään, niin jatketaan vaan tästä, niin kuin, että ne ei ala syyllistämään tai muuta sitä ihmistä siitä. Ää... Mutta siinä on skaalaa silleen, että miten paha se on Yksilöll yksilöllä se ADHD ja sitten se, että onko siellä jotain muita taustalla. ADHD-ihmisellä voi olla niin kuin muutakin taustalla kuin pelkkä se. Esimerkiksi voi myös olla tai niin kuin autismisen lisäksi. Ja sitten se, että, että, miten paha se ympäristö on. Että jos jollakin on ADHD, niin kuinka pahasti ympäristö suhtautuu siihen, niin se voi aiheuttaa aika isonkin ihmisraunia sitten. Että tota, jos ympäristö on sillä, että mitä vittu, mitä sä tajua, asiat, mitä sä taju mitään ja alkaa vaan hyökkää sitä ihmistä vastaan. Kuten lasten kasvatukseen kuuluu, niin kohtella lapsia kuin aikuisia. Että ne ymmärtää ihan taas yhtä hyvin kuin aikuiset ja sitten sen perusteella on niin palautetta. Se on hyvää kasvatusta. Partnerilla on kanssa ADHD ja sai peruskoulun loppu, mutta jatko-opinnot meni vähän penki alle. No siinä on myös niin kuin se, että jos ADHD-ihminen on peruskoulussa, niin se on, se on, niin helppoa, että vaikka siellä keskittyy, tai vaikka ei tee läksyä tai muuta, niin sieltä voi päästä aika hyvin yli, mutta... ainakin, ainakin, tyypillistä tuntuu olevan sellainen kuvaus, että sitten kun menee korkeakouluun tai ainakin muualle, kun ei voi vaan niin mutu mutuillen ja fiilispohjalla saada kokeista hyviä, vasta, niin hyviä tuloksia. Mielenterveys on kyllä kun diagnooseja yhdistellään samalla kuin muilla aloilla pyritään spesifimpiin luokitteluihin. Niin mä en tiedä, no, mä en osaa sanoa, että onko se hyvä vai huono asia. Mun mielestä ehkä se spesifisyys voi olla aika huonakin asia. Mä en, mä itse tykkää siitä, että niinku ajetaan kaikkea mahdollisimman pieniin kategorioihin, koska tota, sitten se on vähän niin kuin enemmän sovintokysymys, koska niihin on aina niitä raja-arvoja. no mä oon tiukat kategoriat, sä nyt vaan oot täällä vaikka monesti ihmiset niin kun, ei mene niin helposti kaikkiin hienoihin kategorioihin, vaikka tota, jos miettii kaikki erilaisia seksuaalisuuden kategorioita, niin joo, ne on aika tiukasti määr ja tarkasti määritelty. voit löytää itsestäsi demiseksuaalin tai mitä tahansa muuta. Ei se, mitään ihan ok, jos näin tehdään, mutta mä en ole itse koskaan kokenut, että mun pitäisi niin tehdä jotain hirveän tarkkaa kategorisointia omasta seksuaalisuudesta, että mä pystyisin ymmärtämään itteeni. Yliäpäilu on hänen mukaansa kuitenkin enemmän heillä, joiden koulutustaso on melko korkea. He seuraavat mediaa tarkasti ja mielenterveyden sekä neuropsykiatristen häiriöiden lukutaito on hyvä. Sama ilme pätee myös vaativassa työelämässä. Sielläkin voi alkaa epäillä, että itse asiassa on vika, vika, vaikka vika olisi työelämän paineessa, sanoo korkeilla. Hän lähtee selittämään asiaa niinkin kaukaa kuin evoluutiosta. Ihminen biologisena eläimenä hortoilee korkeilla mukaan tällä hetkellä itselleen aivan vieraassa ympäristössä. Geeniperimäillä on evoluution aikana sopeutunut niin nopeasti kuin ympäristö on muuttunut viimeisten satojen vuosien aikana. Teamsissä pinnistely ei, ei, ole ihmisen lajityypillistä toimintaa. Tässä on toki myös se, että, että meidän ympäristöhän on menossa koko ajan hektisempään ja hektisempään suuntaan. Että tietyllä tavalla varmasti monet tämmöiset ADHD-videot ja muut, mitä on tehty, niin on samaistuttavia monelle ihmiselle, jolla ei ole ADHD, koska niiden ympäristö on tullut niin hektiseksi ja mennään koko ajan paikasta toiseen. Jos sä tiskaat, jos sä liikut jostain johonkin, niin sä kuuntelet koko ajan jotain podcastia. Me, niinku, me, me kuormitetaan itseämme jatkuvasti ärsykkeillä niin ihan varmasti se johtaa tarkkaavaisuuden vähenemiseen. Ja semmos, koska jos sä, oot, jos sä oot kuormittunut, niin sä et pysty kauhean hyvin keskittyä asioihin. Tota, Tämäkin oma ongelma, että et, jo, joskus, koska tämä nyt voi tulkita parilla tavalla, mutta mä voisin myös tulkita niin, että et me ei välttämättä ratkaista näitä ongelmia sillä, että kaikki yksilöt kantaa, tai yksilöt kantaa ne kaikki vastuut, että me löydetään tähän kaikista sairaita tietyllä tavalla kategorisesti, vaan että me myös tutkitaan meidän ympäristön ratkaisuja näihin asioihin tietyssä mielessä. Mutta silti mun mielestä se kysymys, mikä pitäisi, mä en tiedä mennäänkö me siihen, mutta mä toivoisin, että tässä nostetaan myös sitäkin esillä ehkä jollakin tavalla, että miksi näin käy, mutta ehkä tässä nostetaan jonkun verran esille, että miksi näin käy. Että Näissä yleensä on mun mielestä huono, jos näiden yleisviesti on sillä syyllistää ihmisiä siitä, että ne itse diagnosoi, koska se on kuitenkin oikea ongelma ja tarve, mikä on. Niin se kysymys pitäisi olla enemmänkin sillä, että miksi ihmisillä herää niin vahva halu itse diagnosoida ADHD tai niin kuin nähdä kaikki sen linssin kautta. Ja sitten yrittää niin kuin nähdä se ongelma, jota voisi yrittää korjata. Täytyy ehkä vain oppia elämään itsensä kanssa. Ranskalainen filosofi Paul Virilio on kirjoittanut siitä, miten kaikki kiihtyy. Niin työelämän tahti kuin koko muukin elämä. On ihan luonnollista, että aina ei pysty keskittymään sanan korkealla. Ympäristö tulevat vaatimukset keskittymiseen ovat suurempia kuin mitä luontainen kykymme on. Esimerkiksi luonnon, seuraaminen, luonnon seuraamiseen ihminen pystyy normaalisti keskittymään 15-20 minuuttia kerrallaan. Sen jälkeen keskittyminen herpaantuu hetkeksi. On sikäli omalaatuista, että yliopistossakin luennot kestävät herkästi puolitoista tuntia. Se on valtava ponnistus, mutta sitä ei tule ajatelleeksi. Itse asiassa mä jaksan aika hyvin, koska mä oon jotenkin laiskas. Siellä, vitsi, mä oon siellä, että ja kuunnella jotain. Toki se aihe pitää kiinnostaa mua, siis. <laughs> Mä, mä aika moni semmosii, parin tunnin puolentoista luontoja luontoa kattanut YouTubesta ihan, ihan, silleen ok. <totain> mulla on kuitenkin ADHD-diagnoosi, mutta sitten ei aihe kiinnostaa, mä vaan siellä, että vitsi, mä voin vaan tuijottaa, että voi vaan lagailla tässä ja katsoa tätä, tosi siistiä. Ja, toki kaikista eniten mä kyllä tykkään siitä, että mä lataan se luennan tota, audiona ja kuuntelen samalla, kun mä kävelen. Et se, sekin on sellainen, millä mä pystyn ihan hyvin keskittyä silleen sen koko ajan. Kyllä mulla väli herpaantuu keskittyminen, mutta ei mitenkään mun mielestä huonolta tavalla. Meidän vaan pohtii jotain luennolla sanottua asiaa. Kyllä mä saatan joskus ajatella jotain ihan muuta sun sattuu juttuja. Mutta mut se, että mun ympäristö on virkkeellinen, se, että, että mulla vaihtuu maisemat ja muut tekee sen, että mun on helpompi keskittyä siihen asiaan itessään. Toisaalta juuri ADHD on voinut olla hyödyllinen ominaisuus siinä evoluution vaiheessa, kun olemme olleet metsästäjäkeräilijöitä. Metsästäjälle on ollut etua siitä, että ettei seuraa kaikkea kovin tarkkaavaisesti, vaan on nopea reagointikyky. Säntäilijä on saattanut saada mehevimmät saaliit. Tämän päivän kouluympäristöön sellaisen ihmisen on kuitenkin vaikea sopeutua. Mutta nämä on kyllä siis sellaisia asioita, että näitä ei vaan pedagogisesti ole koskaan kauhean hyvin osattu ottaa huomioon. Mä pystyn ihan hyvin vaikka kahdeksan tuntia putkeen opiskelemaan jotain aiheetta, jos mulla on vapaus siihen toimia niin kuin mitä mä itse haluan opiskella sitä. Koulussa se on mahdollista. Koulussa on silleen, että aah, sä poikkeat vähän tästä aiheesta. Mä hakkaan sitä, jos sä poikkeat vähän. Okei, eihän tolleen, mutta suurin piirtein. Että et, et, siellä suhtaudutaan tosi äh, brutaalisti siihen, että jos sä mitenkään vahingossa opiskelet aihealueen ulkopuolella, että se on ihan kauheaa. Tämä on opettajakohtaista, mutta ne yleisesti ottaen se on luomakokemus. kokemus. Tai jos sä menet liian nopeasti eteenpäin, niin sekin on ongelma. Hei, mä oon tehnyt kaikki nämä tehtävät. Teit sen ekstra tehtävät. Joo, mä oon tehnyt kaikki matikan ekstra tehtävät. Okei, no nuku. Okei, mä nuku. en <laughs> ne sano, että nuku, mutta siis ne sanoo, että okei, no sit vaan venaan muita. Tyylistä mä se, mitä vittuu. <laughs> Miksi niin, mä tein nää niin nopeasti sit? se oli mulla aina tapa keskittyä tiikan tunnilla sillä, että mä oikeasti tein niitä tehtäviä. Ja sit kun mä sain ne valmiiksi, niin sit, sit oli vaan haittaa. Koska elämä niin vieraassa ympäristössä, luonnollista on myös kokea asioita vastenmieliseksi, sanoo korkealla. Sen selittämiseen ei tarvita minkäänlaista, ja, minkälaista diagnoosia. Vieras ympäristö aiheuttaa stressiä ja painetta. Tämä on tilanne, kun pitää suoriutua töissä hyvin kotonaan lapset ja puolison kanssakin pitäisi tulla toimeen. Vertailu muihin nostaa herkästi epäilyn siitä, että on itse puutteellinen. Vertailussa on kuitenkin paljon kuvittelua, huomauttaa korkeilla. Voi aliarvioida itseä ja yliarvioida toista tai päinvastoin se huippukaan tuskin koskaan ajattelee, että hänellä on kaikki kunnossa, sanoo korkeilla. Myös ihmiskontaktien vähyys pandemia aikana näkyy siinä, että niin monia päälle itsellään tarkkoavuushäiriöitä uskoo korkeilla. Hänen mukaan se etäily vaikuttaa tarkkaavuuteemme kielteisesti. Esimerkiksi opiskelija, joka kuuntelee päivästä toiseen luentoja etänä, ryhtyy herkästi hoitamaan samaan aikaan muita asioita. Vaikka nykyään heteroista vaikka ollut maksumuodot? Ei ollut. Sitä meitäkin ihmettäni. Ää, mutta tää, itse asiassa tää, tämäkin on hyvä niin esimerkki, että jollakin ihmisillä varsinkin niin tarvi, on tarve niille ihmiskontakteille, että, että, on vaikea keskittyä töihin, jos ei välillä voi puhua joillekin ihmisillä. <coughs> meillähän on tämä valheet ihmiset tekee kahdeksan tuntia päivä, töissä, töitä päivässä, mikä ei vaan pidä paikkansa, se on valehtelua. Ainoa on poikkeus, on joku tota, työ, missä sä vaan valvot, että val, oot vaan valvomassa asioita, päivystämässä, niin sit se, se että sä oot elossa, riittää. Ja, mutta tota, noin yleisesti ottaen ihminen ei, ei pysty, pysty tuota tekemään keskittymistä vaativaa, suunnittelua vaativaa työtä niin kuin mitenkään kahdeksaa tuntia tai seitsemän tuntia, ees tuntia. Se raja on enemmänkin siellä jossain kolmen tunnin puolella, mistä sitten ihmisen työpäivä kahdeksan tuntia täyttyy, niin ei työnteosta esimerkiksi työnkaverilla juttelusta ja kaikesta muusta tämmöisestä. Että jos meitä kysyä millä tahansa tietotyöläiseltä, että niin teet se ajattelua ja suunnittelua vaativaa työtä kahdeksan tuntia putkiin, niin kaikki sanoo, että ei, en, en todellakaan. On mahdollista mennä johonkin semmoiseen ADHD-maiseen hyperkeskittymistilaan vaikka kuudeksi tai kahdeksaksi tunniksi, mutta sä oot aivan vitun kuollut sen jälkeen. Et, et sit sä, sit, sit jos semmoisia vetäisi viisi kertaa viikossa, niin olisi kyllä aivan totaalisen aivokuollu. <totot> <lömmen> se kyllä kasautuu aika vahvasti. Plus kun se hyperkäskittymällä sitä, että sä et syö ja juo, etkä mitään, tai oikein mitään muutakaan, niin <coughs> joo, siinä on vähän yllättä yllättävän kulunut sitten sen jälkeen. Lisäksi aikuisikään on tullut sukupolvi, jolle älylaitteet ovat olleet arkipäivää varhaisesta nuoruudesta alkaen. Niin myös sosiaalinen media, jota vilkuillaan silloinkin, kun katsotaan samaan aikaan sekä televisiota että keskustellaan. Korkealla nimittäin sitä tarpeettomaksi moniajamiseksi, jota korona-aika on korostanut. Se rapauttaa keskittymistä. Ja näissä on erityisesti, nää, ei ongelma, jos on vaikka vilkuilisit valkoista seinää aina vähän paljon, jos ajattelee vähän niin kuin, että keskittyminen aina, että sulla on yksi asia päällä, niin, niin se on sitä. Kyse on sillä, että sä vaihdat kontekstia täysin. Että sä teet jotain Excel-taulukkoa Excel ja sit sulla on joku tietty selkeä tehtävä siinä, että mun pitää saada optimoitua. Tää silleen, että tässä on joku x makrokomento tai mitä tahansa muuta tällaista, sitten sä mietit, mitä sä ratkaisit se ongelma, sitten sä katsot somea ja sitten sä katsot, a aah, en on taas joku meltdown siellä, niin sitten se ajaa sulle jonkun kontekstimuutoksen sillä että sä alat miettiä enboskeja, sä alat miettiä Twitteriä ja kaikkea muuta, sä oot ihan eri maailmassa sit siinä ja sitten sä selailet sitä, sitten sä oot silleen hetkenä, mitä mä tein tässä Excelin kanssa, a joo mä tein tätä ja sitten sä taas katsot somea ja sitten siellä on joku muu juttu ja sä oot taas jossain ihan eri maailmassa, tähän ja sitten sä tonne ja sitten me tuonne, niin tämmöinen pinkiponki niin aika, vähän, aika paljon tietenkin kuormittaa ihmistä sitten. Ja myös tekee sun aika vähän kaikkialle olevaksi. Moni joutuu suorastaan pikkupaniikki, jos puhelin jää kotiin. Tämä on toki on vähän semmoinen, okei okay, no jo tästä tulee Mä tämä on vähän eri, että tämä liittyy ehkä siihen, että ihmiset ei kestä pitkästymistä millään tavalla, mutta joo, tämä pitkästymisen hetkistä on tullut vieraita, täytetään jollakin. Tulee levoton olo, kun asiat eivät etene tai bussia joutuu odottamaan 15 minuuttia kuvailla ja korkeilla. Kun älylähteisö jää kiinni, voi tulla samanlaisia oireita kuin tarkkaavuuden häiriössä. Nämä on just siis sillä, että jos miettii, niin meillä on niin, että tietyllä tavalla... ADHD on monia puolia, mitkä tulee pätemään myös muiden ihmisten elämää, siis sillä, että mistä niinkin on kokemuksia tietysti mielessä. Samahan masennuksessa ja ahdistuksessa ja monissa muissakin näissä asioissa. Niissä on vaan sit se, että ne on jatkuvasti koko ajan olemassa olevia ongelmia, niin se tuottaa erilaisempia yksilöitä. Et jos sulla toisinaan ongelmia tarkkaavaisuudessa, niin se on sama kuin sulla on 247 ongelmia tarkkaavaisuudessa, eli sä elät semmoisen niin pysyvämmän muodon kanssa. Tai jos sä oot 247 masentuneessa, ikinä ollut ei masentunut, niin sama juttu. Se on hieman eri erilainen, masen, erilainen kokemus kokonaisuudessaan kuin ihminen, joka on joskus masentunut tyylisesti. Ja, ja kyse ei ole edelleenkään ADHD, -ssa. Pelkästään, pelkästään tarkkaavaisuudesta, että siis se on, se on monipuolinen ilmiö sen takia, koska sitten kun sen kanssa elää, niin sitten tota, ihmiset suhtautuu siihen tietyllä tavalla, niin sitten se synnyttää monelle ADHD-ihmiselle samankaltaisia koettuja traumoja, mitä ei sitten ole niillä, joilla ei ole ADHD. Niillä toki voi olla traumoja, mutta niillä ei ole traumoja, jotka liittyy siihen spesiaalisti. Tyypillisin, tyypillisimmin ADHD-ihmisellä on tota, itsetunto-ongelmia ja sitten tämmöisiä, että ja sitten sielläkin vähän erilaisia kategorioita. On, on tämmöisiä tyyppejä, joita on pidetty tosi lahjakkaina ja varsinkin akateemisesti lahjakkaina, mutta sitten ne on päätynyt ajattelemaan itseänsä tosi, tosi, laiskoina ihmisinä ja niin edespäin. Niin edespäin. Siellä on, siellä, on, monia semmoisia tota, ongelmia, mitä pitäisi ratkaista sit ihan muilla keinoilla, mihin ei enää lääkkeet millään tavalla liity. Mutta sitten tietenkin se diagnoosi voi tehdä sen, että voi olla se, että okay, tämä on tää adhd joka voi tietenkin myös mennä vähän vääräänkin suuntaan. Sitten että aamulla on diagnoosi, mä voin syyttää vaan kaikkea, kaikkea tästä diagnoosista. Ai mä hoida mun perheen yhteisiä asioita, no hei, mulla on ADHD. Me... <coughs> mitä se katsot, mulla on ADHD. Et, et, tota... <coughs> heikon itse tunne ihmistä osaa myös ohjata kaiken niin kuin sit kyllä sillään, niin kuin aika toksiseksi meiningiksi. Aha, tässä on tämmöinen joku, kun mä scrollaan, niin tässä vaihtelee nämä kuvat. Aika hauska. Hä? huh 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 Inhimilliseen kommunikaation keskittyminen edellyttää katsekontaktia toiseen, sanoo korkeilla. Etäilyssä sitä ei aidosti ole. Se, että on lihassa läsnä, kohentaa keskittymistä siihen, mitä toinen sanoo. Korkeillakin on pitänyt paljon luentoja etänä. Siinä on se hyvä puoli, että hänen ei tarvitse matkustaa kotipaikkakunnaltaan Turusta esimerkiksi Rovaniemelle puhumaan. Silloin puheessa ei kuitenkaan saa kontaktia ihmisiin. Katso aina omaan kuvaan, joka on ruunun alakulmassa. Vaistomaisesti yritän puhua jollekin ihmiselle, mutta se onkin oma kuvani. Joillakin monista epäilijöistä voi toki olla esimerkiksi lievä ADD. Sille ei korkealla mielestä kuitenkaan todennäköisesti tarvitse tehdä mitään, ja sopinutty ja työt ovat sujuneet ihan hyvin. Mä en tiedä, miten, tota, miten tämä pitäisi itse asiassa ilmentää. onko tämä ollut se ongelma, että se on sanonut ADD sen takia, koska se ei että semmoinen ADHD-ilmentymisen muoto, mikä maskauksessa voi olla semmoinen, että ihminen ei ole hyperaktiivinen, koska hän ei ole, mä en tiedä, onko sillä olemassa mitään oikein lyhenne. Et mä muistan, että mä olen joskus nähnyt niillä alatyypeillä jotain lyhenteitä, mä en ihan tiedä, että onko ne virallisia vai jotain itse keksittyjä, mutta tota... Mä en ole enää itsekään varma, että miten sä lyhennät sen, että on, on sellainen semmoinen ADHDn esiintymisen muoto, mikä ei sisällä välttämättä hyperaktiivisuutta. <laughs> Se on aika, aika monen sana hirviä sana joka kerta. <coughs> Sillä ei korkeilla mielessä kuitenkaan todennäköisesti tarvitse tehdä mitään, ja sopinnat ja työt ovat sujuneet ihan hyvin. Pitää seurata käytännön elämässä elämän arkisissa yhteyksissä ajankohtaisesti ilmeen ja ongelmia, jotta hoitamissa jotain mieltä. Toki nyt kun mietin silleen, niin siinä on ehkä varmaan semmoinenkin asia, että äh, mä en ole ihan varma, että onko samaa mieltä itteni kanssa, että et pitäisi melkein miettiä kyllä, että mikä se on se ikään kuin kynnys, mikä pitää ylittyä, että menee hakee ihan ammatillista apua koska tämmöiset arkiset tarkkaavaisuushäiriöt ja muut, niin onko ne ihan semmoiset, että niihin pitää hakea ammatillista apua itsessään? Että tota... Mm, kun mä en ole ihan varma, että onko se sitten vähän... Mikä sitten on, että sinne menee kaikki ihmiset, joilla on vähänkin sillä, että hei, mä en pystynyt keskittyä, mä katsoin ihan TikTok-video, <laughs> niin tota, että et, et halutaanko me niitä sinne tietyssä mielessä... Et, et, että ainakin mä voisin nähdä argumentin tehtävän siinä, että, että on kyllä joku liian matalan kynnyksen avun hakeminen, mikä täyttyy tietyssä mielessä. Että et, tota, niin. Ne. Ja se, on, ja se, on, muutenkin on tosi vaikea antaa mitään tosi yleispätevää vinkkiä ihmisille, jotka epäilevät, että niillä on ADHD tai mikä tahansa muu asia, että milloin se on <laughs> legitti epäilys, koska kaikki yksilöt on erilaisia ja on erilaiset syyt. Ja iso ongelma syntyy aina siinä, että kun me ollaan vaan edetty meidän omien aivojen kanssa, niin me pidetään kaikkea normaalina, mitä meidän omat aivot toimii, ja me heijastetaan se muihin ihmisiin, mutta me ollaan yhtäkkiä sillä, että mitä vittua, eikö niin ihmiset aivot toimikaan, ja mitä, what the fuck, what the fuck, niin ei oikein voi, pelkä itsereflekti, joka ei oikein riitä sen takia. Että ehkä mä oon, nyt... ehkä mä oon jotenkin ambivalenttimpi suhteen. Mutta mun mielestä sillä... siis jos mä mietin sitä, niin Kyllä, siellä varmasti on äh, hyvä olla myös tilaa puhua sit siitä, että ihmisten pitää myös siitä käy lailla, että milloin se oikeasti kortitalla täysin lahoaa tietyllä tavalla. Kyllä, mä sanoisin, että jos jotain burnouttia tulee tai jotain tämmöistä, niin ne on aika vahva semmoisia. Nyt kannattaa ainakin kannattaa miettiä, että miten tämä tapahtuu, koska se on aika absoluuttinen päätepiste esimerkiksi. Mutta mut se, että jos joskus huomaa, että ei pysty keskittyä johonkin tiimiskupuheluun, niin se ei välttämättä vielä ole sitä. Mutta mut mä sanoisin, että kyllä, kyllä niin ne ongelmat on aika mittavaksi niin kasaantunut siitä, että kyllä siinä vaiheessa on hyvä katsoa. Äh, koska vaikka se ei ole ADHD, niin se voi olla esimerkiksi joku vahva trauma tai kokoelmatrauma ja sieltä taustalla, jotka, jotka olisi hyvä käsitellä tai se voi esimerkiksi olla kaksisuuntainen mielihailahäiriökin mahdollisesti. Että niinku, kyllä se, jos ne ongelmat on kasantunut tosi vahvasti ja pitkällä aikavälillä, niin kyllä se on hyvä käydä läpi. Voi olla, että se on masennustakin. Kaiken näköistä asioita. Et kyllä ne ongelmat kyllä kasaantuu sellaiseksi, että, jos ei pysty mitenkään itse ratkaisemaan niitä ongelmia, niin kyllä, kyllä niin kuin sit ainakin voisi sanoa, että korttitalo on hajonnut sen verran, että kyllä kannattaa käydä selvittää että mistä sitten on kyse. Uh, ongelmat voivat olla esimerkiksi jatkuvaa tavaroiden hukkaamista, tapaamista, unohtelemista, laiminlyöntiä ja laskujen maksamisessa, kertoo korkeilla. Diagnoosi on pystyttävä tekemään riittävällä varmuudella, diagnoosistakaan ei suoraan seuraa lääkityksen tarve. ADHDn noireiden on oltava keskivaikeita, eli tavanomaista arkea haittaavia, jotta lääkityksestä, todennäkö lääkityksestä todennäköisesti on hyötyä. Korkealla myöntää, että esimerkiksi viittaukset siitä, ja hei vaan Öö, miten ADHD-lääkityksen voimi, vaikkapa siivoaminen yhtäkkiä sujuu kuin tanssi, voivat houkutella havittelemaan sitä itsellekin? Kyllä jokainen ihminen varmasti tunnistaa sen, että kokee välillä siivoamisen tai tiskaamisen vastenmieliseksi tai että jotkut asiat jäävät vähän rempalleen. adhd lääkäri on kyllä se varjopuoli, että sä teet liian hyvin asioita. Meitä huomasi enemmän sen, että mun oli vaikea Mulla, puuttui sellainen semmoinen itsereguloinen väline, mikä mulla oli kehittynyt, joka oli vaan se, että mä, mä se, että sille, että tehdä jotain asiaa, niin mä en tehnyt sitä, mutta sitten se lääkkeen avulla mulla ei ole sitä, ja sitten mä oon sillään, niin mä, mä en koe mun väsymystä, niin mä pystyin vetämään aika piippuun itteni sen avulla. Toisella ihmisellä elämänhallinta voi persoonallisuuden piirteiden vuoksi olla heikompaa kuin toisilla. Kyse ei tarvitse olla häiriöstä. Tällaisella ihmisellä voi olla esimerkiksi suurempaa luovuutta, joka taas puuttuu ihmiseltä, joka on hyvin systemaattinen. Sen sijaan, olisi tila, joka pitää hoitaa, täytyy ehkä vaan oppia elämään itsensä kanssa, sanoo korkeilla. Korkealla kävelee usein huoneessaan edestakaisen puhelinhaastattelua antaessaan. Se ottaa keskittymään. Huomaan ihan selvästi, että mun on helpompi ajatella, kuin kävelen. Kävely on muutenkin hänen lempiharrastuksiaan. Turussa hän suuntaa usein kävelemään kaupungilla. Itse asiassa tuli mieleen, että, että vaikka ei ole ADHD, niin tosi monet semmoiset vinkit, mitä ADHD-ihmisille annetaan tai mitä ne antaa toisille, niin ne kyllä pätee aika monesti myös neurotyypillisille ihmisille. Ö, et, et, niitä kyllä voi ihan hyvin lukea. Et siinä mielessä joku, mitkä, ehkä ei kannata itse diagnosoida ADHD, mutta voi kuitenkin ymmärtää, että hei, mulla on jotain ongelmia tarkkaavaisuuden kanssa, niin ihan hyvin voi käydä läpi, että mitkä, auttaa, mitkä on auttanut muita ihmisiä keskittymään, niin semmoiset voi, ei, ei siinä, siinä, ei ainakaan mun mielestä mitään vaaraa tai ongelmaa. Korkealla nauttii siitä, miten pandemia ja jälkeen muiden ihmisten pari voi taas lähteä. Se tuntuu kivalta, vaikka ei pysähtyisi juttelemaan kenenkään kanssa. Mielellään korkealla myös matkustaa kaupunkeihin, joissa hän kävelee valtavasti. Lisää liikettä korkealla suosittelee myös muiden lajitoveriansa työpäiviin. Ja siis ja katsoo tiiviisti näyttöpäät, että puolen tunnin välein tulisi pitää viiden minuutin tauko. Silloin pitäisi nousta seisomaan ja kävellä pari minuuttia. Olisi myös oltava aikaa vaihtaa työkaverin kanssa muutama sana ihan jostakin muustakin kuin työstä. Silloin tarkkaavuus voi siirtyä hetkeksi muualle, jolloin työasioiden aiheuttama kuorma hellittää. Parasta ei ylipäätään saa irti puristamalla sanaa korkealla. Se syntyy, kun välillä on tyhjä käyntiä. Kohentaa luovaa ajattelua, kun on mahdollisuus pieneksi hetkeksi pitkästyä. Näissäkin itse on myös se, että liikunta ehdottomasti myös yksi ADHD-välineistä, siis ADHD-ihmisellä yrittää parantaa omaa olotilaa, joka on varmaan uplaismiin sanon näin, mutta si <coughs> näissä kuitenkin on myös se, että että se mikä se ty isompi ongelma ADHD-ihmisellä on, vaikka niin normaali ihmiset ja ADHD-ihmiset nauttii siitä, että voisi se muu paranee, niin on se, että ADHD-ihmisten pitää tehdä paljon enemmän tämmöisiä itseänsä reguloivia asioita, jotta se lähtötaso on äh, vähän parempi siinä, missä se lähtötaso on neurotyypillisesti lähtökohtaisesti paljon korkeampia ja parempi. Eli tietyllä tavalla elämä on vähän vaikeusasteeltaan korkeammalla, mutta silti ne kaikki asiat auttaa siihen syöminen, ruokavalio, erilaiset harjoitteet joihin voi lukea meditaatio mutta nämä, mutta nämä kaikki on hyvin yksilöllisiä se joka toimii jollekin ei toimi toiselle mutta liikunta silti todennäköisesti toimii kaikilla tai en tiedä voi olla olisi kiinnostava tietää jos on jotain aineistoa minkä perusteella liikunnasta ei ole mitään apua jollekin ihmiselle mutta niin kuin, ne on sellaisia pieniä pieniä puroja mitkä sitten kaikki auttaa jonkun verran siinä kokonaisuudessa mitä muuta ihminen eläimenä sitten tarvitsisi lisää vieraassa ympäristössään? Korkealla mukaan tarvetta on viime aikoina oivallettukin. Se näkyy siinä, että jooga ja meditaatiota on melkein lisätty vesijohto veteen. Ihmiset etsivät rauhoittumista, jossa on mahdollista tyhjentää mieli ja olla välittämättä vaatimuksista. Jotenkin ihmiset asiaa mitä tajuavat, mutta etäisyyden ottaminen ympäristöön saattaa olla vaikeaa kun seisoo polvia myöten mudassa. No niin, siis oli. Mä en nyt en ihan mitään kauhean problemaattista tästä tekstistä löytänyt. mä en ole ihan varma, että mistä, mistä tämä kohina tuli tässä. Ellei mulla mennyt jotain ohi, ohi chatti voi kertoa. Ne, mitä mä näin itse Twitterissä, oli vaan lähinnä tämä, että kun täällä sanottiin, että tyypillisimmällä on hankala selviytyä akateemisessa maailmassa, mistä mä en ymmärrä, että miten kuka voi olla eri mieltä siitä. Ja sitten tämä ADD-maininta, mistä mä voisin, mä vähän, en, mun on vähän hankala kuvitella, että joku, joka antaa aktiivisesti diagnooseja, jos tiedostaisi sitä, että se on vanhentunut diagnoosi, koska se ei voi antaa sitä diagnoosiin. Mä varmaan tullut varsinkin siinä vaiheessa esille, että mä antaisin sulle add diagnoosi oh, Eikö mä voi antaa niin äh, mä, mä varmaan koen, että kyseessä on varmaan joku kuva sellainen, että tota, äh, et, et se on silti ollut semmoinen helppo termi yrittää puhua ADHDn sellaista puolesta, mitä ei tunneta siitä, koska meillä kaikilla on sellainen kuva, vääränlainen kuva siitä, mitä ADHD on, tai ainakaan, että mitä se pelkästään olisi. Toki edelleen se stereotyyppinenkin kuva pitää joidenkin kohdalla paikkaansa. <coughs> Nykyään vaan muotia pahoittaa mielensä asioista. Ää, tii, mun on kyllä vaikea löytää historiallista ajankohtaa, milloin ihmistä ei olisi pahattanut mieltänsä asioista. Joskus aikana joku pahatti mielensä siitä, että, joku sanoi, että tota, maapallo ei ole koko universumin keskus. <laughs> ja oli myös asioista, että patologisoja autismia. Mistä tässä mainittiin katsekontaktista? Vai oliko se joku toinen? M mä en nyt muista ollenkaan. Katse Oh. Inhimillisen kommunikaation keskittyminen lyttää katsekontaktia toiseen. Öö, nyt mun mielestä mennään kyllä aika syvälle, jos niinku, ollaan, Aa, mitä tässä lukee? Aa, tää on <laughs> Että tota. öö, okei. Okay. Öö. mä voin ymmärtää, että se voi tulkita äärimmäisen pahalla tavalla, mutta siis mä en silti sano, että jos se voi tulkita, niin se tarkoittaa sitä. Mutta tota. öö. Mä en tiedä, välitä tavassa, käy parodia itsestään, niin ku, että sillä niinku että miten tota? <hämmärä> äh, äh, Joo. Mä, äh, mä en tiedä, miten tarkasti ihmiset voisi käyttää kieltä, mutta jos se niinku, niinku joku tämmöisen sanoo, niin en mä tiedä. Mut voi olla, että siellä on ongelmallisia näkemyksiä, autismista en tiedä, mutta mut, mut mä, mä nyt en ehkä osaisi niinku kiinnittää niin paljon huomiota tähän tämmöiseen yksittäiseen lauseeseen. Niin tehdään semmoista tulkintaa absoluuttisen sataprosenttisen varmasti. Että, tota. Voi olla, että natsit oikeasti rikkovat vasemmistolaisten mielet tietyllä tavalla. Siis kaikki tämä kysyn vain kysymyksiä ja kaikki muu, niin se, se absoluuttisesti tuhosi vasemmistolaisen psyykkää jollakin tasolla. Että, niin kun, jos tämä tämmöisestä lauseesta aletaan miettiä, että mikä, mikä kysyn vain kysymyksiä asia täällä on. Yrittääkö tämä jotenkin kaikesta tässä... Niin kun, Tota, saada ihmiset uskomaan, että, et autismi, autismi, on, tota, autismissa on joku ongelma, tai en, en mä tiedä. Niin tai sitten, tai sit liittyy jotain, mistä mä en ole tietoinen, että korkeilla tunnetaan jotenkin yleisesti jonain psykiatrian professorina, joka vihaa autista ja ADHD-ihmisiä, en mä tiedä, mutta siis jos näin olisi, niin ehkä, ehkä tekstiä voisi lukea eri tavalla, mutta siis, ää, en mä näillä, näiden pointtien perusteella lähde olettaa. Niin... Tämä oli mun mielestä tosi, tosi taskulämmin kirjoitus. Ää, mä, olen, mä olen nähnyt mun mielestä ra paljon raflaavempiakin kirjoituksia, kirjoituksia tota, ää, tästä aiheesta missä on paljon suoremmin sanottu asioita ja haukuttu ihmisiä, jotka itse diagnosoivat. Mun mielestä tämä oli tosi taskulämmin kirjoitus niihin verrattuna. Tai toki voin muistaa muistan väärin. Mun mielestä Ylelläkin oli joku artikkeli, minkä mä kai muistaakseni omallakin kanavalla käsittelin. Mun mielestä siinä oli jotenkin paljon jotenkin tota negatiivisemmin. Tai mä itse suhtaudun vain siihen negatiivisesti ja laitoin siihen sen. Just pari päivää sitten kilpaa tynkkysän kohdistunutta homofobiaa että samaistun tuohon naiset, natsit on rikkonut vasemmistolaiset oivot kelaa. Mutta aiku setämiesproffa, niin totta kai täytyy olla lukemat paskaa. Niin, no siis kuten sanottua, niin äh, on jotain, mitä mä sanoin tuolla aikaisemminkin, että on ihmisiä, jotka tekee adhd koko niiden persoonan, niin, ja varsinkin netissä, niin sitten tämmöiset helposti nostetaan esille jotenkin hyökkäyksinä ADHD-ihmisiä kohtaan, joka on vähän sillä, että en mä. Ää, <hysynti> se on hyvä tapa uhriutua, mutta siis tota, ää, mä vaan toivoisin, että mä olisin löytänyt jotain, mistä on syytä uhriutua tietyllä tavalla. Et, et, et nämä nyt toki riittyisivät siihen oma itsereflektioon, mitä voi käydä ADHD-ihmisen läpi, mutta se tunnetila, mikä sulla tulee jostain asiasta, jo totuus siitä asian tilasta jos sulle tulee joku loukattu fiilis, että sä luet tämmöistä tekstiä, niin se ei tarkoita, että tämä tekstin, kirjoittaja kirjoittaa on paha ihminen tai jotain muuta. Et, et voit, sulle, se on ihan ok, että sulle tulee se tunnereaktio ja kaikkea muuta, mutta sitten sä voit tutkailla, että okei, okay, mitä siinä nyt oikeasti sanottiin, tai sitten kun sä nuohi, niin se on mennyt ohi, niin mennä oikeasti lukea sen uudelleen, että mitä siinä sanottiin. Mutta joo, mennään, hauskempiin hauskempia ja paljon äh, mielenkiintoisempiin aiheisiin. <laughs>